Jos mietit Isabella ja itseäsi, niin onko se mitään samaa? Aina yritän sanoa, että ei ole, mutta faktahan on, että onhan meissä nyt jotain samaa ehdottomasti. Ensinnäkin naisellisuus, ulkonäkö, ääni, mutta et kyllä se temperamentti on kyllä ihan samanlainen, että ei saa sellaista hiljaista hissukkaa minusta kyllä mitenkään. Oletko säkin niin kuin oman elämässä lainannut näitä Isabellan jonkinlaisia kostotapoja tai muita vastaavia? En ehkä kostotapoja, mutta jotain repliikkejä on saattanut ehkä vahingossa vaikka jossain baarissa vaikka käyttääkin. Tai no joo, joskus, mutta ei silleen normaaliin elämään kyllä mitään. Miten paljon ihmiset tunnistaa sua tuolla kaupungilla ja muualla? No kyllä varmaan aika paljon, mutta että ehkä se on osaltaan se Isabellan kylmä ja tämmöinen kova kuori, että aika vähän kuka tulee sitten loppujen lopuksi juttelemaan, että ihan suht rauhassa on saanut olla. Mitä muuta sä teet nyt sitten muuta kuin salkkareita? Laulukeikkoja. Että nyt oli vasta tässä, kun oli pyhäinpäivä, niin olin kahdessa konsertissa laulamassa ja sitten olin vielä yhdessä. Se oli varmaan joku messu, missä olin sitten laulamassa. Miten kauan sä veikkaat, että Isabella viihtyy Pihlajakadulla? Ainakin toistaiseksi. Hei, kiitoksia. Kiitos.